Eli ihan normaali videokameralla saa tämmöistä kuvaa kuusta, jos jotain kiinnostaa ottaa. Monet ei tiedäkään, että se on näin simppeliä kuvata kuuta. Se jännästi muuttuu tossa, koska tässä on, kun nyt on sininen kirkas taivas, niin muuttuu silleen ihan niin kuin avaruudessa toi. Nyt se alkaa vaihtua mustaksi. Ihan normaali videokamera, niin sillä pystyy näin kuvaa. Tuolla on nätti taivas tuolla puolella.